No niin, Pertta Iivari, niin kopititko sinä nyt Sakarin Matti Maasta OH6 Vaaraa, Heikkiä, Jari Kohit? Joo, kyllä mä luen sieltä tuossa O4 Pertta Iivari. Kyllä mä luen sitä ja sanotaan, mutta sitten välillä meinaa aina tuo pohja nousta niin korkeaksi, että sitten meinaa niinku, että koko ajan kyllä tietää, että joku on koko ajan jutuissa, mutta sitten välillä menee niinku arvailuksi, mutta muuten tulee kyllä ihan mukavasti sitten kyllä ihan tuossa välillä milloin vähän niin pohjat laskee alemmaksi, niin tulee ihan mukavasti tänne. Et ihan mukava kuulla otapa sinne tässä OH4 Pertta Iivari. Ja supervätyskin alta. Joo, terve kaikille täältä Mäntsälän kaupungin keskustasta OH7 supervätys Remoremolle. Kuuletko Pekka minua OH7 SV? Joo. Meni Pekka osaa harakolle. Tässä on niin paljon vislaajia taidolla, mutta kiva kuulla, että sinne kuuluu ja terve vaan Seppot ja muut. Täältä on tällä kertaa Röökiostoreissulla Seppo kautta. Joo, KSL, joo, Pekka kertoi siellä ihan, mulle tuli kaikki ihan hyvin luettavasti ja sanoi, että on paikanvaihto jossain vaiheessa siinä tiedossa, että saapi sitten varmaan paremman mestan sitten niin sanotusti tämän harrastuksen kannalta, että kun siinä on niin kamalat nuo häiriöt ja sillä keinon, mutta tänne se potkii tosi hyvin, että se on 5-9 ja välillä vähän plussaa ja sillä keinon. Joo, selvä homma, Norppia sitä pitää aina välillä käydä hakemassa, että tällaista Matti Kouhe. Joo. Mä lähden tästä nyt ajelemaan tonne mökille ja tulee sitten sieltä luomuna ääreen, mutta tässä ollaan hyvä äänen. Olen tässä kuulolla, että kuullapa taas H7, jää kuulolle H7 SV kautta Remonemolle papille. Joo, QSL, joo, tuut kyllä ihan hirmu hyviä, että 20 yli tänään, että miten skippi on sulle päin? Joo, sä oot 20 yli jopa enemmänkin, että mulla ei ole nyt tuohon linukkaan näkyvyyttä, mutta päällä se kyllä on siellä ja onko eroa tässä Seppo tässä äänilaulussa tätä autossa tai kotoa? Se on aina sama sulla, se on aina sama ääni, kerta kaikkiaan. Tuossa joku mainitti siitä ja mä olin tekemässä jotakin, mutta joku sanoi siitä, että sulla on tuo remote-homma ja vastasit siihen, että oot tehnyt paljon töitä. Se on oikeesti ihan sama, ootko luomuna paikalla vai remote, niin ei tiedä jos et sano. Se on viimeisen päälle se show.